Tervetuloa kaikki KuPS FC-Lahti-lehdistötilaisuuteen. Tällä kertaa minun vastuulla tämän vetäminen. Tervetuloa vierasjoukkueen päävalmentaja Mannila. Ihan päällimmäisenä haluan kysyä sinulta, että minkälainen ottelu oli? No, KuPS oli ekalla jaksolla tosi hyvä. Ja me oltiin aika lailla vaikeuksissa monta hetkeä ekalla jaksolla ja meidän se puolustaminen sit ei onnistunut niissä muutamassa hetkessä, varsinkin 1-0 maali, mikä oli aika lailla sellainen, mitä me oltiin käyty, että KuPS haluaa tehdä noita juoksuja välikaistoita niin kuin syvyyteen ja miten niitä puolustetaan. Ja, se oli raskasta se eka jakso, jouduttiin olemaan ilman palloa aivan liian kauan. Toki kääntää, meillä oli muutamia tosi makosia etenemis niin kuin saumoja, kun pyrittiin käyttää sit KuPSin muotoa hyväksi. Ei saatu niissä tarpeeksi mitään aikaiseksi ja me puuttui semmoinen niin kuin uhka selustaa, niin kuin juosta kovaa niihin tilanteisiin. Et siinä me jäätiin aika paljon jälkeen ja toka jakso alku oli edelleen aika vaatimata, mutta viimeinen 30 minuuttia vaihtojen myötä saatiin niin kuin energiaa, saatiin liikettä ja saatiin uhkaa. Ja siitä pitää niin kuin ammentaa tietysti tulevaisuuteen. Toki myös meidän pitää pallollista perustekemistä aika paljon parantaa. Et ekan jakso menetettiin hurja määrä ilman niin kuin kunnon niin kuin prässiä tai painetta. Ja itse asiassa toinen maali, se vapari, tuli sellaisesta tilanteesta, että me oltiin niin kuin tosi niin kuin hitaita niissä hetkessä. Mutta sekin oli varmaan niin kuin myös KuPSin hyvyyttä välillä, että he pystyivät niin kuin tavallaan paineistaan niitä sillä tavalla, että menetettiin turha palloja. Et totta kai pelikuva olisi erilainen, jos me pystyttäisiin pelaamaan vahvuuksia ja pystyttäisiin pitämään pitempiä aikoja palloa, niin saataisiin KuPSia myös, oltaisiin saatu ekan jaksoa vähän syvemmälle. Mutta tämä jalkapallo ja edelleen KuPS on niin kuin valtava kovassa vireessä ja pelaa hyvin. Oli tämä meillä iso haaste ja ei voi olla tyytyväinen, että lähdetään tyhjikäsi. Keskiviikkona oli teillä Suomen Cupin peli. Näkyykö sen niin sanotusti rasitus tässä ottelussa? No en mä. Me oli aika lailla niin kuin eri pelaajia. Toki muutamia samoja, mutta se oli niin kuin tais ne pelaajat, ketkä tänään pelasivat isoja minuutteja, niin pelat maksimissaan puolia ja silloin. Ja se peli nyt ei ollut kovatempoinen. Todennäköisesti me oltaisiin harjoiteltu kovempaa saman päivän. Kyllä. Sitten miettii sitä just sitä viimeistä 30 minuuttia. Päästiin hyvin silloin luomaan tilanteita. Greideli pelasti Kuopion palloseuran muutaman kerran siitä. Miten saadaan se vireystila sitten jatkossa alusta alkaen? No, totta kai me yritetään ensi viikolla, niin kuin perjantain pelataan kotona, niin saadaan semmoista ehjää 90, mutta tämä on, niin kuin, tämä on vaan niin kuin jännä, kun tässä on aina se vastustaja, ja vastustajankin niin kuin tekeminen on väliin niin kuin hyvää, ja se pakottaa meidät johonkin tilanteeseen, ja niin kuin kaikki varmaan täälläkin on seurannut kaikkia pallopelejä, että pelissä käy väliin, että toinen joukkue saa vahvaa otteen, ja vaikka kuin me halutaan harjoitella ja puhua ja tehdä toimia, että me oltaisiin koko ajan se vahva, mutta ei tässä niinku liigassa ole sellaisia joukkoja, että ainakaan niinku pystytään niinku 95 minuuttia dominoimaan. Kyllä siinä pitää pystyä myös puolustamaan niin heikkoin hetkin tosi kompaktisti ja hyvin niinku syvältäkin. Joka niinku menestyvä joukkue tarvii ne hetket. No jos mietitään, ketä haluat päävalmentajana tässä kohti nostaa, ketkä oli tämän pelin onnistujia FC Lahden paidassa? No siis en mä nyt muutenkaan yleensä nosta niin kuin nimiä ylitse muiden, kun tämä on pelkästään niin kuin joukko- ja kollektiivilaji, mutta noi nuori kartti taas, kun tuli kentälle tuosta niin kuin vaihdosta, niin ne toi energiaa, mitä haluttiin. Kyllä, Veikkaselkä jatkuu tässä. Kiitos tästä. Kiitos. Ja tsemppiä tulevaa. Otetaan Saku sinusta. Ensimmäinen maali, aika maaginen haltuunotto siinä ja sitten pääsit puikkaamaan pallon maalin. Kerrotko vähän siitä? No joo, saatiin pallon vasemmalla ja
Aksu löysi hyvin. Mä näin, että siinä on tila jostain linjan taakse ja hyvä pallo tuli siihen. Saa haltuun ja sitten Veska sen verran lähellä piti vaan oikeastaan laittaa pallo ohi sitä maaliin ja siinä on yksi tollainen. Hyvä fiilis. Ensimmäinen puoliaika oli aikamoista niin kuin hyvää pelaamista Kuopion palloseuralta. Hallittiin peliä toinen puoliajan alku. Vähän FC Lahti pääsi paremmin peliin mukaan ja loppuun. Mistä se ero johtui? Lähdettikö jäähdyttelemään siinä kohti? No ei ollut ainakaan meidän tarkoitus lähteä jäähdyttelemään siinä. Yritti itse vähän ylempää ottaa, mutta ne pääsivät muutaman kerran meidän prässin ohittamaan. Yritti sitä vähän muokata, että päästään vähän ylempää hakemaan riistoja. Ja toisaalta se peli sitten rupesi vähän venymään siinä, että en tiedä vähän väsähdettiinkö vai mikä oli. Mutta eipä ne minun mielestä hirveän monelle vaarallisen paikalle päässyt. Sen verran viimeinen kolmannes puolustettiin hyvin, mutta vähän olisi voitu paremmalta ehkä ylhäältä puolustaa. Mutta toisaalta saatiin minun mielestä ihan riittävä määrä noita riistoja ylhäällä, missä saatiin hyviä paikkoja. Että mun mielestä se mielestä ihan hyvä. Sitten mietitään, että viime pelissä olit poissa pienen sairastumisen takia. Minkälainen on elättilä oma kunto? Ihan hyvä, että pieni flussa oli siinä, että varotoimenpiteenä jättiin pois sitä, ettei pahemmaksi äly, mutta se on aika lailla takanapäin nyt, että hyvässä kunnossa. No jos miettii niin kuin pelaajan silmin, mikä oli tänään parasta Kuopion palloseuran pelaamisessa? No mun mielestä me hyökättiin hyvin, että mun mielestä tosi paljon maalipaikkoja saatiin, että oltaisiin voinut tehdä 2-3 enemmän, jos vähän kiinnisemmin olisi viimeistellyt, että tyytyväinen saa olla, että näin monta maalipaikkaa saa pelissä, että siihen mä oon ainakin tyytyväinen. Se oli upea maali, kiitos Saku. Kiitos. Sitten Honsu, aloitetaan tärkeimmällä kysymyksellä. Tuliko tänään parkkisakot? Itse asiassa pakko myöntää, että ei tullut. Ei tullut, että jätin ilman kiekkoa ja lähdin vielä myöhään tänne matsiin, niin, mutta ei ollut aktiivinen pysäköinninvalvonta tänään. Mutta vaimo vähän muistutteli, että onko sitä nyt pakko ottaa, mutta mä sanoin, että mä annan mahdollisuuden sattumalle ainakin. Ei tänään. Eli se on ainakin murrettu. Että se on murrettu se taika. Loistavaa. 2-0 voitto. Vakuuttava voitto FC Lahdesta. Mitkä on päällimmäiset mietteet pelistä? No joo, eka puoliaika oli mun mielestä meiltä ihan hyvä. Vähän me jouduttiin, sen prässin kanssa oltiin ongelmissa, että me vähän itse rikottiin sitä muotoa. Ja Lahti teki meille vaikeaksi. Pelasi oikeastaan ilman hyökkääjää. Se oli haasteellista. Mutta puoliajalla vähän jumpattiin prässiä ja jumpattiin pikkusen prässiä ja se toimi sen ajan, mitä jaksettiin. Että tänään oli aika raskaat olosuhteet tuolla. Ja oli vaikea peli siinäkin, että Lahti sitten käytännössä jätti tosi paljon miehiä ylös. Että se oli semmoinen, tuli vähän semmoista niin kuin tavallaan maalilta maalille peli tuosta lopusta. Että se oli vielä erityisen raskasta pelaajille, mutta voittoon pitää olla tyytyväinen. Viimeiset 30 minuuttia FC Lahti oli aika hyvin pelissä mukana ja sai luotua tilanteita. Oliko se sitä, että haluttiin puolustaa siinä tilanteessa vaan sitä johtoasemaa? No ei se oikeastaan, vähän niin kuin jouduttiin siihen tilanteeseen, että kyllä me yritettiin kannustaa aina poikia tai aina mahdollisimman ylhäältä prässi, mutta tänään niin kuin tosiaan Lahti niin kuin muokkasi sitä omaa muotoaan niin monta kertaa ja eri tavalla, että ne aiheutti siinä meille ongelmia. Mun mielestä Lahti pelasi myös ihan hyvän pelin, mutta että ja ekalla jaksolla me oikeastaan päästiin siitä, mitä me haluttiin, että päästiin tuosta keskeltä murtautumaan vähän tehokkaammin, että toisella puolella se vähän katosi, että meillä pikkusen ehkä liike loppui pallollisena, mutta aina kun me pysyy etäisyydet hyvänä, niin me ollaan kyllä niin kuin vahvoja, että me pystytään ristämään se pallo takaisin, mutta että hyökkääminen vähän on sidoksissa myös siihen meidän puolustuspelaamiseen, että kun me hyökätään huonommin, niin sitten sitä puolustuspelaamistakin tulee vaikeaa, mutta tosi, tosi tyytyväinen kuitenkin, ei näistä peleistä enempää pisteitä saa ja taas nolla peli, että kuusi peliä ja yksi maali päästetty ja sekin erikoistilanteesta, niin tyytyväinen pitää olla, mutta on ihan selvää, että sitten ensi perjantaina niin vastus vähän kovenee. Niin, mennään nopeasti ensi perjantaihin SJK vastassa ja nyt Popovic otti neljännen keltaisen kortin ja ei ole käytettävissä SJK-pelissä. Mitä tässä vaiheessa, jos voit vähän kommentoida, että mitä muutoksia se aiheuttaa? No ei se oikeastaan meidän pelaamiseen vaikuta muuta kuin, että Popo on pois ja korvaaja tulee, että katsotaan kuka se sitten on. Katsotaan tuossa viikolla, että kuka Popon paikan ottaa, mutta että Popo on meille tärkeä pelaaja ollut totta kai koko ajan ja on oikeastaan semmoinen meidän pelin sielu ja semmoinen tasapainottaja. Mutta varmasti tulee muutenkin niin vaikea peli Seinäjoella, että Seinäjoki on ollut varsinkin vahva, niin kuin kotonaan varsinkin erityisen vahva ja on kova pitämään palloa, ei etene välttämättä niin paljon, mutta pitää palloa ja haluaa varmasti juoksuttaa meitä, mutta meillä nyt on sotureita toi joukkue täynnä, niin ollaan siihen valmiita. Kuudes ottelu Kupsin peräsimessä ja kuudes voitto. Mitä ajatuksia siitä, että miten pitkällä tätä voittoputkea jatketaan?
No joskus ne putket loppuu, en mä sitä sen kummemmin mieti, että mä niin kuin ennen peliä sanoin joukkueelle, että siitä voittamisesta ei saa tulla liian tärkeää, että tärkeintä on se, että me pelataan hyvin, että se on se ykkösasia, että sillä me sitten tavallaan saadaan niitä tuloksia ja kyllähän se kertoo tästä joukkueesta, että meidän joukkue on niin kuin tehnyt hyvää työtä tämän 6 ottelun aikana ja on ollut ilo olla tässä valmentamassa ja tämän joukkueen matkassa ja katsoa, että kuinka tämä joukkue kasvaa koko ajan, mutta että me ei liikaa mietitä sitä, että nämä kaikki pelit pitää voittaa, mutta että meidän pitää pystyä pelaamaan hyvin, että se on se tärkein juttu. Viides koko oli tänään jälleen kerran vähän uudella paikalla. Tykkää näköjään vaihtaa paikkaa sinun pyynnöstäsi. Kuitenkin loistava suoritus ensimmäisen maalin alusti, mitä miettii, että tällä hetkellä Videskokista. Joo, Aksu on siis, se oli vähän niin kuin, mä olin ensimmäisellä stintillä täällä, niin Sakke oli se, joka pelasi niin kuin kaikki pelipaikat, oikeastaan hyökkäjästä 10 paikkaa laitaan ja sitten loppujen lopuksi laitapakkia ja Aksu on nyt vähän sama, että Aksu on hyvä pelaaja, tosi älykäs pelaaja, että pystyy oikeastaan laittamaan hänet mihin rooliin vaan, niin hän sitten suoriutuu siellä ja nyt kun tänään Jasse oli pois, niin sitten ja Aksu pelasi hyvän pelin oikealla reunalla sitten niin kuin Honkaa vastaan, niin se oli ihan selvää, että Aksu sitten sinne hyppää. Ja se oli hieno alustus siihen maaliin ja muutenkin niin Aksu on aina niin kuin taas niin kuin semmoinen perusvahva, erittäin hyvä kombinaatiopelaaja, liikkuu hyvin ja aktiivinen, niin kyllä mä tykkään tuommoista pelaajasta. Kiitos Honsu, lähdetään näillä askeleilla kohti Seinäjokea. Kiitos.